Morjes kaikki, tässä Ville. Suomessa vakavimmat rikokset selviää pääsääntöisesti tosi hyvin. Henkirikoksista yhden arvion mukaan noin 95% saadaan selvitettyä ja syyllinen saa tuomionsa. Siitä huolimatta rikoshistoriamme aikana selvittämättömiäkin mysteerejä on kertynyt runsaasti. Edellisen 50 vuoden aikana Suomessa on tapahtunut esimerkiksi yli 200 sellaista henkirikosta, joiden tekijää ei tunneta ja jotka ovat jääneet mysteeriksi. Selvittämättömät vakavat rikokset on niitä, jotka saa yleensä paljon palstatilaa ja herättää ihmisten sisäiset etsivät. Moni haluaa koittaa selvittää juurta jaksain, mitä näissä tapauksissa on tapahtunut. Tästä on muodostunut netin rikosfoorumeilla ihan oma harrastuksensa. Tällä videolla me keskitytäänkin siihen pieneen vähemmistöön vakavista rikoksista, jotka ovat jääneet täällä meillä Suomessa selvittämättömiksi. Listalla on pääsääntöisesti mysteeriksi jääneitä henkirikoksia ja katoamisia, mutta mukaan mahtuu myös yksi mielenkiintoinen pankkiryöstö. Selvittämättömät mysteerit ja rikostapaukset on kyllä tosi mielenkiintoisia. Jos ne kiinnostaa suakin, niin kannattaa nyt heti tilata tää mun YouTube-kanava. Mä teen tänne joka viikko mielenkiintoisia tietovideoita muun muassa näistä aiheista. Tilaamalla mun kanavansa samalla myös ilmaiseksi tuet mua tekemään tätä kontenttia tänne säännöllisesti. Mutta eiköhän me katsota läpi 10 erittäin mielenkiintoista Suomen selvittämätöntä rikosmysteeriä. Vuonna 1991 huhtikuussa keväisenä päivänä paikallinen työmies saapui Keski-Uudellamaalla Hausjärven kunnassa sijaitsevalle hiekkakuopalle ja järkyttyi. Metsässä makasi raasti surmatun naisen ruumis. Ruumis lojui kymmenisen kilometrin päässä tiestä ja se paljastui kuuluvaan 28-vuotiaalle Tuula Lukkariselle, joka oli joutunut julman surmatyön kohteeksi. Lukkarinen oli lyhytaikaisesti potilaana Kellokosken psykiatrisessa sairaalassa ja oli surmaa edeltävänä aamuna saanut luvan poistua hoitamaan poikansa asioita. Nainen oli nähty surmapäivän aamuna Alkon edessä odottamassa sen aukeamista. Lukkarinen ei ollut ainoa ihminen, joka koki traagisia hetkiä 90-luvun alkupuolella Hausjärven hiekkakuopalla. Marraskuussa 1990 riihimäkeläinen 39-vuotias Helena Meriläinen oli viettämässä iltaa ystävänsä luona järven päässä, kun kotiin palatessaan myöhään tuntematon nahkatakkiin pukeutunut mies tarjosi hänelle kyytiä kotiin. Matkalla mies tarjosi Helenalle alkoholia ja pillereitä ja vei hänet syrjäistä metsätietä pitkin hiekkakuopalle, jonne hän pysäytti auton. Hiekkakuopalla mies iski Helenaa teräaseella päähän, mutta Helena pääsi kuin pääsikin karkuun. Tapausta on tutkittu murhan yrityksenä ja kuulustelussa Helena on kertonut miehen sanoneen, eipä onnistunut tällä kertaa. Kolmas samaiseen hiekkakuoppaan liitetty tapaus tapahtui elokuussa 1993. Silloin 40-vuotias Maarit Irmeli Haantie katosi vietettyään iltaa porukalla järven päässä. Naisen ruumista etsittiin laajasti hiekkakuoppien ympäristöstä, mutta ei löydetty. Keskusrikospoliisi on päätellyt, että nämä kaikki kolme naista olisivat samaisen henkilön Järvenpään sarjamurhaajan uhreja. Se johtuu siitä, että tapauksissa on tosi paljon yhtäläisyyksiä. Ajallisesti ne on tapahtunut samoihin aikoihin, uhrien ikä, humalatila ja silminnäkijä havainnot on samansuuntaisia. Myöhemmin KRP on liittänyt tähän vyyhtiin neljännenkin tapauksen, jossa 30-vuotias nainen katosi vuonna 1989 mentyään miehen kyytiin. Näitä tapauksia ei kaikista huolimatta olla saatu selvitettyä. Viides päivä syyskuuta vuonna 2011 Tampereen Hervannassa 41-vuotias kiinalaisnainen sai surmansa tapauksessa, joka on jäänyt selvittämättömäksi. Nokialla Hermian tiedepuistossa työskentelevä Yuking Jin oli lähtenyt 11.50 ruokatauolle kotia kohti. Myös naisen aviomies Hang Si työskenteli samassa työpaikassa, mutta tuona päivänä hän ei lähtenyt vaimon kanssa tapansa mukaan lounaalle, koska hänellä oli työpalaveri. Kotiin oli oikotietä vain noin 700 metrin matka. Kun nainen oli palaamassa lounaalta kotoa takaisin töihin, hänen kimppuunsa yllättäen hyökättiin metsäpolulla 12.50.
Kukaan ei ehtinyt nähdä hyökkääjää, vaan uhri löydettiin henkihieverissä Visiokadun päästä lähtevältä kävelytieltä. Mediatietojen mukaan surmassa käytettiin teräasetta. Lähellä olevat henkilöt olivat kuulleet englanninkielisiä avunhuutoja ja jo pian paikalla oli ihmisiä auttamassa. Poliisi sai tiedon tapahtuneesta jo 12.54, saapui nopeasti paikalle ja suoritti alueella laajoja etsintöjä. Naista koitettiin elvyttää, mutta hän kuoli saamiinsa vammoihin. Monta päivää kestäneissä perusteellisissa maastoetsinnöissä poliisi sai jopa apua puolustusvoimilta. Poliisi antoi julkisuuteen tapauksen jälkeen epäiltyjen tuntomerkkejä, mutta kukaan näistä ei lopulta liittynyt tähän tapaukseen. Nyt yli 10 vuotta myöhemmin perheen äidin surma keskellä päivää on edelleen selvittämätön. Tämä tapaus on mystinen, sillä kukaan ei nähnyt tuota tekijää ja surmaaja jätti itse kuulemma harvinaisen vähän jälkiä. Poliisi on pitänyt todennäköisimpänä, että tekijä olisi joku sattumalta paikalla ollut ulkopuolinen mielenterveysongelmista kärsinyt henkilö ja nainen olisi ollut vaan sattumanvarainen uhri. Aviomies ei ole tätä teoriaa uskonut, koska tekoaika ja paikka vaikuttaa suunnitellulta. Tiedossa ei kuitenkaan ole ketään, kenellä olisi naista tai tuota avioparia kohtaan kaunoja. Sodissa tapahtuu paljon kaikenlaista hämärää, jotka jää helposti selvittämättömäksi. Vain vähän jatkosodan jälkeen marraskuussa 1944 Suomessa Helsingin Lauttasaaressa tapahtui välikohtaus, joka on monien mielestä historiamme tutkituin selvittämätön murha. Suomessa elettiin sodan jälkeen valvontakomission aikoja. Valvontakomissiolla toisen maailmansodan voittajavaltiot eli liittoutuneet halusi varmistaa rauhansopimuksen ehtojen toteutumisen. Yksi ehdoista oli, että Porkkalanniemen sotilastukikohtaa vuokrattaisiin Neuvostoliitolle 50 vuoden ajan. Marraskuun 3. päivänä 2 aikaan yöllä Neuvostoliiton kuormastokolonna oli tuomassa venäläisiä joukkoja Porkkalaan, kun Lauttasaaren kohdalla kuului yhtäkkiä useita laukauksia. Ammuskelussa kolonaan kuulunut talouskapteeni Ivan Belov sai surmansa. Venäläiset eivät ehtineet nähdä ampujaa ja tutkinnat käynnistynyt Helsingin rikospoliisikaan ei päässyt tekijän jäljelle. Suomi sai valvontakomissiolta nootin provokatiivisesta murhasta. Kaikki tässä tapauksessa on edelleen täysin auki. Neuvostoliitto on esittänyt, että ampuja olisi ollut joku suomalainen salaampuja. Kirjailija Risto Niku on päätellyt tekijän olleen äkkipikaisuuteen taipuvainen juopunut suomalainen upseeri. On myös esitetty, että tapaus olisi ollut neuvostoliittolainen osaston oma sisäinen välien selvittely. Epäilyttävästi Neuvostoliitto kontrolloi koko ajan tutkintaa ja suomalaisille osapuolille ei edes näytetty uhrin virallisia papereita. Sanottiin vaan, että hän oli upseeri Belov. On siis jopa arveltu, että tapaus olisi voinut olla Neuvostoliiton junailema lavastettu hyökkäys. Suomen historian oudoin selvittämätön pankkiryöstö on kiistatta niin sanottu kakkuryöstäjän tapaus. Syyskuun 1. päivänä vuonna 1992 Helsingin Pitäjänmäessä Suomen Yhdyspankin konttoriin asteli 40-vuotias mies, jolla oli perukki, aurinkolasit ja tekoviikset. Mies oli käynyt pankissa jo edeltävänä viikkona ja varannut tapaamisen nimellä konsultti Pertti Mattila. Henkilökunta oli tehnyt ilmoituksen turvallisuuspäällikölle epäilyttävästä miehestä, mutta tämä oli lomalla. Päivä ennen sovittua tapaamista mies oli soitellut pankkiin ja kysellyt, minkä kokoisen täytekakun hän ottaisi mukaan uuden asiakkuuden juhlistamiseksi. Pankin johtaja oli vitsikkäästi ehdottanut 10 munan kakkua. Syyskuun 1. päivän sovittuun tapaamiseen mies toden totta saapui valeasussa 10 munan kakun kanssa. Jotenkin hän sai luotua tunnelman niin tuttavalliseksi, että aiemmista pankkiryöstöepäilyistä huolimatta henkilökunta kätteli häntä tyytyväisenä. Kuitenkin kun viimeinen asiakas oli lähtenyt pankista, mies otti esille revolverin ja aloitti ryöstön. Hän uhkasi tappaa, mikäli jokin menisi pieleen. Munakakkuryöstäjä sai pankin johtajaa uhkaillen vietyä pankista 1,8 miljoonaa markkaa.
Rosvo sai poliiseihin ison etumatkan ja huonosti asennettujen valvontakameroiden kuvat oli hyvin epätarkkoja. Rikollista ei koskaan saatu selville, vaikka saatiin jopa selvitettyä, että kyseinen kakku oli ostettu Espoon keskuksesta. Yksi vahva epäilty poliisilla oli, mutta näyttö ei ollut riittävää. Nyt tämä tapaus on jo vanhentunut, eli munakakkuryöstäjä on päässyt pälkähästä. Yksi Suomen henkirikoshistorian tunnetuimmista tapauksista on varmaan niin sanottu uunisurma. Tunnettuus johtuu siitä, että sen tapahtumia on dramatisoitu radiokuunnelmassa, TV-näytelmässä ja teatterin näyttämöllä. Surma tapahtui joulukuussa vuonna 1960 Kokemäellä Krootilan kylässä. Uhriksi joutui reilu 30-vuotias Hilkka Hillevi Saarinen. Tapahtumat eteni niin, että Saarisen perheessä tehtiin jouluvalmisteluja, kun perheen vanhin poika tuli sinne äidin kutsusta joulun viettoon. Yllättäen äiti ei kuitenkaan ollut kotona, ja kun poika kysyi isältä äidin sijainnista, hän vain totesi äidin lähteneen jonnekin. Äidin katoaminen oli outoa, ja pian naapuritkin alkoi sitä ihmetellä siinä määrin, että tekivät tammikuussa poliisille katoamisilmoituksen. Koska perheen isä tunnettiin väkivaltaisena miehenä, joka oli aiemminkin pahoinpidellyt vaimoaan, häntä epäiltiin henkirikoksen tekijäksi. Vanhin poikakin epäili vahvasti isää tekijäksi ja lähetti poliisille kirjeen, jonka poliisi kuitenkin jostain syystä sivuutti. Miestä ei lopulta syydetty mistään ja poliisi palasi tähän pojan kirjeeseen vasta myöhemmin vuonna 1972, kun uudet tutkijat saivat tehtäväkseen selvittää vanhoja selvittämättömiä tapauksia. Lopulta poliisi sai valtuutuksen purkaa perheen talon vanhan leivin uunin. Uunin sisältä paljastui kuin paljastuikin muumioitunut ruumis. Ensin sieltä tuli esille naisen pää, sitten jalkaterä ja lopulta koko ruumis. Vanhin poika tunnisti tämän ruumiin äidikseen. Aviomies kielsi osallisuutensa tapahtumaan ja Kokemäen kihlakunnan oikeus tuomitsi hänet 8 vuodeksi kuritushuoneelle vaimonsa pahoinpitelystä ja kuolemantuottamuksesta. Vuoden jälkeen Turun hovioikeus ja korkein oikeus kuitenkin vapauttivat aviomiehen, sillä heidän mukaansa vaimon kuolinsyytä ei voitu todentaa, eikä miestä voitu osoittaa tekijäksi. Rikos jäi virallisesti selvittämättömäksi. Kyläläiset alkoivat kutsua miestä vapaa muurariksi. '70-luvulla 25-vuotias Susanne Helene Lindholm työskenteli lentokenttävirkailijana Helsinki-Vantaan lentoaseman matkatavaroiden vastaanottopisteellä. Lauantaina työpäivän jälkeen hän lähti juhlimaan ystävättärensä kanssa. Bileet alkoivat 10:00 illalla hotelli Haagasta. Susanne tapasi illan vietossa liikematkalla olleen norjalaismiehen, jonka kanssa hän vielä nautti myöhään yöllä tämän hotellihuoneessa viskikrogin. Hän vaihtoi miehen kanssa numeroita ja viimeisen kerran Susanne nähtiin hotellin ulkopuolella 3:00 yöllä. Hän kieltäytyi kaikista kyydeistä kotiin ja lähti lopulta yksin kävelemään Mannerheimin tietä pitkin. Sunnuntai-aamuna 4:00 Susannen kerrostalossa asunut nainen heräsi yöllä avun huutoihin, mutta ei reagoinut asiaan mitenkään, vaan jatko unia. Sitten saman vuorokauden iltapäivällä taloon jokin aikaa sitten muuttanut varatuomari meni asuintalon pyöräkellariin ja löysi sieltä nuoren naisen ruumiin makaamassa lattialla verilammikossa. Paikalle tullut poliisi totesi, että nainen oli raiskattu ja kuristettu hänen kassistaan otetulla Finnairin paidalla. Kellarissa oli kamppailtu rajusti ja Susanne oli tapettu raasti. Poliisi tutki tapauksen perusteellisesti pieniä vihjeitä myöten. Epäiltyjen joukko oli lopulta aika pieni, mutta kaikkien alibi oli vedenpitävä. Kun tämä tapaus sai valtavasti julkisuutta, poliisille alkoi 100 vihjeitä, mutta mikään niistä ei johtanut läpimurtoon tapauksessa. Susanne Lindholmin murha jäi selvittämättömäksi. Vuonna
vuonna 1963 Helsingin Kumpulassa tapahtui selvittämätön henkirikos, eli Pirkko Ryhäsen murha, ja se on siitä pysäyttävä, että sen takia viaton mies istui 7,5 vuotta vankilassa. Pirkko oli 16-vuotias koululainen. Maaliskuun 5. päivänä hän lähti tavallista aiemmin iltakoulusta kotia kohti. Yleensä poikaystävä oli mukana, mutta tämä ei nyt ehtinyt ajoissa paikalle. Pirkko oikaisi katulamputtoman Jyrängön tien läpi, jota hän oli aiemmin kertonut pelkäävänsä. Ilta 9 jälkeen Jyrängön tieltä kuultiin naisen huuto ja teinityttö löydettiin puukotettuna 20 kertaa. Surmatyöstä epäiltiin hyvin pian 39-vuotiaasta kirvesmiestä Torsti Ossian Koskista, joka oli ehdonalaisessa, koska oli aiemmin syyllistynyt muun muassa ryöstöön, teräaseella uhkaamiseen ja murtoihin. Koskinen oli ennen Pirkon surmaa ottanut yhteen muutaman miehen kanssa lähellä Pirkon surmapaikkaa. Koskinen oli lyönyt yhtä miehistä leipäveitsellä kasvoihin ja liikuskellut alueella humalapäissään Pirkon murhan aikoihin. Poliisi ja oikeus päätyivät lopulta siihen, että Koskinen oli murhannut Pirkon ja hän sai 12,5 vuoden vankilatuomion. Mies itse vannoi koko ajan syyttömyyttään. Koskisen vankeuden aikana eräs toinen vanki kuitenkin yllättäen myönsi murhanneensa Pirkko Ryhäsen. Uudet tutkinnat käynnistyivät ja lopulta oikeusasiamies piti Torsti Koskisen syyttömyyttä riittävästi osoitettuna ja tuomio purettiin oikeudessa. Koskinen sai valtiolta isot korvaukset. Lopulta tutkinnassa kävi kuitenkin ilmi, että tämä toinen vanki oli tehnyt oman tunnustuksensa harhaisena. Hän oli aktiivinen Tinnerin haistelija, eikä häntäkään lopulta voitu pitää syyllisenä. 16-vuotiaan tytön murha jäi lopulta selvittämättömäksi. Koskinenkin hassasi valtiolta saamansa rahat varsin nopeasti ja joutui pian uusista rikoksista vankilaan, jossa hän kuoli 80-luvulla. Heinäkuussa vuonna 1959 Pohjois-Karjalan Heinävedellä tapahtui Suomen rikoshistorian kuuluisimpiin lukeutuva tapaus. Silloin jyväskyläläiset 21-vuotias Eine Maria Nyyssönen ja 23-vuotias Riitta Aulikki Pakkanen murhattiin raasti Tulilahden leirintäalueella. Naiset olivat pitkällä kesälomalla pyöräretkellä. Kolilla 25. heinäkuuta Eine kirjoitti kotiin kortin, jossa he lupasivat palata 30. päivä heinäkuuta. Kun sitten elokuun 3. päivänä heistä ei ollut vielä kuulunut mitään ja Riitan olisi pitänyt jo olla töissä, naisista tehtiin katoamisilmoitus. Laajoissa etsinnöissä 21. päivä elokuuta varusmies löysi Einen ja Riitan ruumiit leirintäalueen läheltä suohon kätkettynä. Tutkinnoissa selvisi, että naiset olivat tulleet 27. päivä heinäkuuta kyseiselle leirintäalueelle telttailemaan. Kahdella paikkakuntalaisella pojalla oli heistä varma havainto, koska he olivat soutaneet naisten luokse ja viettäneet heidän kanssaan iltaa. Samalta illalta oli havaintoja, että joku epäilyttävä mopomies oli tiirailut naisia. Tutkinnasta selvisi, että murha oli todennäköisesti tapahtunut 28. heinäkuuta. Riitta oli tapettu päähän kohdistuneella iskulla, Eine puukottamalla. Naisten tavarat oli varastettu ja piilotettu. Tapauksen pääepäilty oli kauan aikaa Runar Holmström, joka oli tunnettu rikoksen uusija ja jolla tavattiin myös pelotella lapsia. Miehen oikeudenkäynti oli iso yleisötapahtuma ja hän oli viimeisimpiä suomalaisia, jotka on tuotu oikeuteen jalkarautoihin kytkettynä. Lopulta moni asia kuitenkin puhui Runarin syyttömyyttä vastaan. Lopulta Runar ei ehtinyt saada kunnollista tuomiota, koska hän hirttäytyi selliinsä Vaasan läänin vankilassa. Varsin lähekkäin tapahtui muuten 3 Suomen rikoshistorian suurinta mysteeriä. Kansan mielissä ja muistoissa ne sen takia yhdistyy aika voimakkaasti toisiinsa. Vaan pari päivää ennen Heinäveden kuuluisaa oikeudenkäyntiä tapahtui Buudumjärven murhat. Ja vain 6 vuotta ennen Tulilahtea oli tapahtunut mystinen Kyllikkisaaren murha.
Toukokuussa 1953 Etelä-Pohjanmaan Isojoella 17-vuotias Kyllikki Saari katosi hänen pyöräillessään kotiin hartaustilaisuudesta. Etsinnät olivat pitkät ja lokakuussa hänen ruumiinsa löydettiin suohautaan kätkettynä. Tyttö oli väkivaltaisesti tapettu ja suohauta oli huolellisesti tehty. Ruumiin löytymisen jälkeen tapauksesta heräsi Suomen mittapuulla poikkeuksellisen laaja kohu ja hysteeria, joka jäi syvälle tuon sukupolven mieleen. Tapaus herätti ihmisissä voimakkaita tunteita ja ihmiset tosi laajasti halusi auttaa jo Kyllikki Saaren etsinnöissä, minkä takia julkisuuteen levisi myös tosi paljon perättömiä huhuja ja tietoja. Tätä tapausta on spekuloitu ja siitä on kirjoitettu varmaan enemmän kuin mistään muusta murhasta Suomen historiassa. Kaikkea tätä kirjoitettua olisi mahdotonta tiivistää tälle mun lyhyelle videolle. Selvää kuitenkin on, että tähän tapaukseen liittyy useita ongelmallisia piirteitä. Ensinnäkin kun toi rikospaikka eli tuo suohauta löydettiin, se tärveltyi ennen kunnollisia tutkintoja. Löytäjät kaivoivat haudan itse auki ennen kuin poliisi pääsi paikalle ja kun tieto ruumiin löytymisestä levisi, paikalle tuli 2000 ulkopuolista ihmistä ennen kuin ruumiiseen saatiin vietyä paikalta pois. Tästä tapauksesta on kirjoittanut kirjan historioitsija Teemu Keskisarja, joka on käynyt tarkkaan läpi kaiken poliisin tutkinta-aineiston. Hän on todennut, että tieteilijät olisivat voineet saada haudasta paljon enemmän informaatiota irti, jos poliisi olisi ohjeistanut selvästi etsijöitä, että jos hauta löytyy, sinne ei mennä koskemaan. Poliisivirheiden lisäksi Keskisarja on kiinnittänyt huomiota siihen, että Kyllikki Saarella oli rankka, salattu elämä. Kuoleman jälkeen selvisi, että hiljainen ja syrjään vetäytyvä Kyllikki oli joutunut oman rippipappinsa seksuaaliväkivallan uhriksi. Kyseinen kirkkoherra paljastui todelliseksi saalistajaksi, hänellä oli ollut paljon viattomia uhreja. Kirkkoherran osallisuutta murhaan tutkittiin myös, mutta poliisi totesi miehen alibin vedenpitäväksi. Keskisarjan mukaan tosin poliisin tutkinta jäi papin osalta aika pinnalliseksi. Kaikista spekulaatiosta ja tutkinnasta huolimatta Kyllikki Saaren murha on jäänyt mysteeriksi. Historioitsija Keskisarja pitää kaikista todennäköisimpänä, että Kyllikki Saaren surma oli tarkasti harkittu murha. Mä valitsin tämän listan ykköseksi Buudumijärven murhat, koska ne on aika varmasti syöpynyt Suomen rikoshistoriasta kaikista vahviten ihmisten mieleen selvittämättömänä tapauksena. Hyinen tapaus on muodoltaan aivan kuin todeksi käynyt urbaani legenda ja se on ollut laajasti esillä populaarikulttuurissa. Ihan lyhyesti tiivistettynä. Helluntaina vuonna 1963 nuorta oli telttailemassa espoolaisen Buudumijärven rannalla. Seurueeseen kuuluivat 15-vuotiaat Maila Irmeli Björklund ja Anja Tuulikki Mäki sekä 18-vuotias Seppo Antero Boisman ja Nils Gustafsson. Kun sunnuntaina aamupäivällä uimarit saapuivat paikan päälle, näistä nuorista 3 löydettiin raasti surmattuna telttansa luona. Kaikkia 4 oli lyöty päänseudulle luultavasti isolla kivellä, lisäksi Boismania ja Björklundia oli puukotettu. 4 kaveruksesta Gustafsson oli ainoa eloon jäänyt ja hänet löydettiin paikalta pahoin loukkaantuneena. Sairaalassa viikkoja viettänyt Nils Gustafsson toipui, mutta ei muistanut yön tapahtumista nukkumaan menon jälkeen juuri mitään. Vuosien varrella epäiltyjä on ollut monia, mutta tapaus ei ole ratkennut. Vuonna 2004 poliisi yllätti syyttämällä murhasta ainoa eloon jäänyttä, nyt jo eläkeläistä, Nils Gustafssonia, muun muassa väitetyn uuden DNA-tekniikan ansiosta. Vuonna 2005 oikeudenkäynnissä syyttäjä väitti Gustafssonin riitaantuneen Boismanin kanssa alkoholin nauttimisen jälkeen. Käräjäoikeus päätyi kuitenkin hylkäämään kaikki syytteet todeten, että mikään esitetty näyttö ei lopulta viitannut siihen, että Gustafsson olisi ollut syyllinen. Eräs toinen epäilty oli aikanaan 50- ja 60-luvuilla Suomessa asunut saksalaissyntyinen Hans Asman, jonka on epäilty liittyvän sekä Buudumijärven että Kyllikki Saaren murhiin. Hän oli vannoutunut natsi
joka aloitti uransa Auschwitzin keskitysleirillä vartijana ja sai myöhemmin elämässään Suomen kansalaisuuden. Epäilyttävästi Buudumin järven murhien jälkeisenä päivänä tämä KGB:n agentiksikin epäilty Asman saapui Helsingin kirurgiseen sairaalaan oudosti käyttäytyen. Vaatteissa oli punaisia tahroja, kynsissä epäilyttäviä jälkiä ja mies teeskenteli tajutonta, kunnes lääkäri pisteli häntä neuloilla. Poliisi ei suostunut kuulustelemaan miestä tai tutkimaan hänen vaatteitaan, koska heidän mukaansa Asmanilla oli täydellinen alibi. Alright, tässä tuli lyhyesti 10 suurta Suomen selvittämätöntä rikosmysteeriä. Nyt olisi tosi mielenkiintoista kuulla sun ajatuksia ja fiiliksiä näistä keisseistä ja tästä videosta tuolla videon kommenttikentässä. Onko sulla joku aavistus tai perusteltu mielipide, mitä näissä tapauksissa on tapahtunut? Haluatko sä jakaa jonkun toisen selvittämättömän keissin tuolla videon kommenttikentässä? Käydään siellä keskustelua tästä mielenkiintoisesta aiheesta. Mutta jos sä tykkäsit tämän kerrasta videosta, niin paina tosiaan sitä peukkua pystyyn ja muista tilata tää mun kanava. Me nähdään seuraavan videon parissa. Se on morjens.